No niin, Jumalan armo ja rauhaa tasapuolisesti aloitellaan. Tämä hengellinen tilaisuus Jumalan kohtaamisen iltana luokiteltu, yleensäkin mainostettu ja puhuttu. Eskon tulo kyrehtynyt ja sitten huomenna näemme hänet Kajaanissa, keskeinen lähtö kello 13. Kajaanin papiksella on tilaisuus uusissa tiloissa. Eläkysymissä osoiteminen muista. Sammonkatu 7. Niin sinne sitten huomenna lähdetään, laulistellaan vielä vähän. Ja nyt on sitten uusi pastori pariskunta, joka varmaan huolehtii sanasta Espoon kanssa, mutta ne on näin ollut laattu. Ja tuntui hyvältä, että Kuhmosta asti tilattaa musiikkia sinne. Eiköhän se joskus vielä Helsingin saalle niihin kutu meitä, kun herra vaikuttaa. Mutta aloitetaan tuolla laululla, mitä jo äsken vähän lauliskeltiin jo viime kuussa tuossa toi. Jos Pirjo käy tämän laulun jälkeen korottaa ääntä tukkoon, siellä aloittaa sitten toinen laulu, mikä on vielä arvotus teille. Niin. Sen laulun jälkeen sitten Maarintilla oli pikkusana ja aloitetaan sen. Ja sitten kerätään rahat pois, kun ei ole päästy, että on hyvä rahan kerran laulun. Mennään laulamaan. Otat sitten sen. Sitten meidän Eemolista koko kolmas. Thank you.
Kiitos, rakas Jeesus, että tänä iltana on saatu tulla sinun pyhien kasvojesi eteen. Tähän sinulle pyhitetty huoneesi. Kiitos, rakas Jeesus. Sinä olet luvannut, että missä on 2 tai 3 minun nimessäni koota. Siitä minä olen teidän keskellä. Rakas Jeesus, me uskomme sen. Kiitos, rakas Jeesus. Sinä vahvistat meidän uskoa. Jos se horjuu ja heiluu, niin kuin se ihmisellä saattaa helposti tehdä. Rakas Jeesus, kiitos, että sinä vahvistat meitä. Sinä et kenenkään ole kuulija. Vaan sinä kysyt, mitä tahdot, että minä sinulle tekisin. Rakas Jeesus, kiitos, että sinä kysyt meitä. Kiitos, että sinä autat meitä. Sinä pyhä, sinä istut Isän oikealla puolella, mutta sinun henkesi liikkuu meidän mukana seurassamme. Kiitos, rakas Jeesus. Kiitos, että sinulla on paljon armolahjoja, joita sinä haluat meille antaa. Hämmäinen nöyryyttä, hiljaisuutta. Kiitos, rakas Jeesus. Sinä täytät meidän toivomuksia, meidän pyyntöjä. Ylistetty ole, rakas Jeesus. Sinun pyhässä nimessäsi, Jeesus. Aamen. Lähettäpä laulu, kun tuota tuli.
rauhaa kaikille täällä olijoille ja siellä netin ääressä olijoille. Ja kiitos Jumalalle ja kiitos Pyhälle Hengelle, joka on täällä läsnä meidän keskuudessa. Kukoillaan tähän alkuun. Kiitos rakas Jeesus, että ollaan koolla tänä iltana, Herra, tämän joukon kanssa täällä sinun pyhässä huoneessasi. Kiitos Herra, että siunaat jokaista läsnäolijaa, jotka on siellä netin ääressä. Herra, sä näet tämän sanan, mikä mulla on, Herra, sinulta tänä aamuna tullut. Ja mä rukoilin Isä Jeesuksen nimessä, että sinä kosketat tämän sanan kautta myöskin ihmisiä. Herra, mä teen tämän sinun kunniaksesi, sinun pyynnöstäsi. Auta minua puhumaan tämä sana, minkä olet tänään laskenut sydämelle. Rakkautesi tähden, koska sinä haluat luoda uutta. Sä haluat meitä kasvattaa. Sä haluat meitä uudistaa. Ja antaa lisää sitä ymmärrystä ja viisautta, jotta me osattaisiin heitä vaeltaa just niin kuin sinä pyydät meitä vaeltamaan sinun tahtosi mukaisesti, Isä Jeesuksen nimessä. Tuossa aamulla, se on niin kummallinen paikka tuo kylpyhuone, aamulla kun on aamupesuilla, niin siellä alkaa pyhänkin kyllä sitten aika ilmeisesti puhumaan. Ja se, että viime yönä en saanut hirveästi kyllä nukuttuakaan, ja se on mulle aina merkki siitä, että silloin Jumalan pyhä henki ottaa sen vallan tästä jo heikosta astiasta. Ja sitten alkaa puhumaan asioita. Mutta ne on kuitenkin semmoisia taivaallisia ja taivaan isän antamia asioita, mitä hän haluaa meille puhua. Joskus ne voi olla ne puheet semmoisia, että ne ei aina kaikkia miellytä tai tunnu mukavalta, mutta kuitenkin hän haluaa tehdä hyviä asioita hänen rakkaudessaan ja armossaan. Nämä sanat minä sain, kun Pyhä Henki puhui. Jos te elätte totuudessa ja rakkaudessa, teillä on keskinäinen yhteys toisiinne. Me kuunnellaan oikein näitä sanoja, kun mä oikein kuuntelin siellä kylpyhuoneessa, että jos te elätte totuudessa ja rakkaudessa, teillä on keskinäinen yhteys toisiinne. Mutta kun teillä on vääryyttä sydämissänne ja elätte itsellenne mieliksi valheessa, te ette peri taivasten valtakuntaa, ellei te käänny ja tee parannusta pahoista teostanne. Haureelliset eivätkä ylpeät peri taivasten valtakuntaa. Jos ette kuuntele, ettekä käänny ja tee parannusta, minä syöksen teille tautivuoteeseen. Te ylpeät, lihan mielen mukaan elätte, ettekä anna minun, eli Pyhä Henki kun puhui, johdattaa hengessä. Tämä oli aika hurjaa kuunneltavaa, mutta sen kirjoitin tähän ja sen jälkeen tuli Roomalaiskirje 8. Jumala aina vahvistaa sanan, minkä hän puhuu suoraan henkensä kautta ja sitten hän vahvistaa sanansa kautta. Eli tässä lähtee Roomalaiskirje 8 ja mä katsoin, mikä tässä on tämä otsikko, että ne, jotka ovat Kristuksessa, ovat hengen lain kautta vapautetut synnin ja kuoleman laista. He ovat Jumalan lapsia ja hänen perillisiään Kristuksen kanssa tulevan kirkkauden rinnalla, joka luomakunnallekin tuottaa vapautuksen. Tämän ajan kärsimykset eivät ole minkään arvoiset. Henki auttaa meitä heikkoudessamme ja Jumala toteuttaa aivoituksensa. Apostoli ylistää Jumalan armon runsautta ja pelastuksen varmuutta. Mutta mä luen tästä ihan, mä kirjoitin tämän vihkoon nimenomaan ne kohdat, mitä Pyhä Henki niin kuin näytti. Eli tämä alkaa Roomalaiskirje 8, 5. luvusta. Sillä niillä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Se on tuo 5. Sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan,
sillä se ei alistu Jumalan lain alle, eikä se voikaan. Siis lihasta puhutaan. Jotka lihan vallassa ovat, ne eivät voi olla Jumalalle otolliset. Jos nyt hänen henkensä, hänen joka herätti Jeesuksen kuolleista, asuu teissä, niin hän, joka herätti kuolleista Kristuksen Jeesuksen, on eläväksi tekevä myös teidän kuolemaiset ruumiinne henkensä kautta, joka teissä asuu. Sillä jos te lihan mukaan elätte, pitää teidän kuoleman, mutta jos te hengellä kuolette ruumiin teot, niin saatte elää. Mutta me tiedämme, että kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Niiden, jotka hänen aivoituksensa mukaan ovat kutsutut. Sillä ne, jotka hän on edeltä tuntenut, hän on myös edeltä määrännyt poikansa kuvan kaltaiseksi, että hän olisi esikoinen monien veljen joukossa. Mutta jotka hän on edeltä määrännyt, ne hän on myös kutsunut. Ja jotka hän on kutsunut, ne hän on myös vanhurskauttanut. Mutta jotka hän on vanhurskauttanut, ne hän on myös kirkastanut. Mitä me siis tähän sanomme? Jos Jumala on meidän puolellamme, kuka voi olla meitä vastaan? Kuka voi meidät erottaa Kristuksen rakkaudesta? Tuskako vai ahdistus, vai vaino, vai nälkä, vai alastomuus, vai vaara, vai miekka? Sillä minä olen varma siitä, ettei kuolema, eikä elämä, ei enkelit, eikä henkivallat, ei nykyiset, eikä tulevaiset, ei voimat, ei korkeus, ei syvyys, ei mikään muu luotu voi meitä erottaa Jumalan rakkaudesta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Ja sitten se jatkuu tästä tavallaan sitten myöskin vielä, joo. Liha ei voi vanhurskautua eikä pyhittyä. Sen tähden meidän on synnyttävä uudesti. Meidän on synnyttävä hengestä, jos halumme on taivaaseen. Jeesus vastaa hänelle, totisesti, totisesti minä sanon sinulle, joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Tämä on Johannes 3:3. Jeesus vielä opettaa, henki yksin tekee eläväksi, lihasta ei ole mitään hyötyä. Johannes 6:6. Uudesti syntymisen jälkeenkin ihmisessä asuu synnin ruumis. Se osaa tehdä vain syntiä. Ratkaisevaa on, kumpi voima meitä hallitsee. Ja kumman mieli on saanut hallintavallan, lihanko vai hengen? Vai ettekö tiedä, että teidän ruumiin on pyhänen temppeli, hänen, joka asuu teissä ja jonka olette saaneet Jumalalta? Te ette ole itsenne omat. Teidät on kallilla hinnalla ostettu. Kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. Tämä on 1 Kor 6:12. Liha ja laki kuuluvat aina yhteen. Liha ja laki. Samoin synti ja laki. Hengen laki on vapauden laki, henki on elämä, sillä elämän hengen laki Kristuksessa Jeesuksessa on vapauttanut sinut synnin ja kuoleman laista, että lain vanhurskaus täytettäisiin meissä, jotka emme vailla lihan mukaan, vaan hengen. Sitten on Galatalaiskirje 6:8. Joka kylvää lihansa, niittää lihassa. Turmelluksen, mutta joka kylvää henkeen, niittää hengestä iankaikkisen elämän. Se on 6:8. Sitten on tämä todellisia ympärileikottia. Olemme me, jotka Jumalan hengestä palvelemme Jumalaa ja kerskaamme Kristuksessa Jeesuksessa, emmekä luota lihaan. Filippiläiskirje 3:3. Tarvitaan todella tervettä oppia sisäisestä parantumisesta. Hengessä vaeltaminen tarkoittaa, että emme pyri elämään Jumalan tahdon mukaan, elämää pelkästään lain käskyjä noudattamalla. Olemme ristiin naulineet turmeltuneen luontomme ja kuolemme pois koko ajan synniltä. Annamme hengen johdattaa meitä, emmekä anna muotoseikkojen ja kaikenlaisten kirjaimellisuuden estää hengen työtä meissä. Se on Roomalaiskirje 7:6. Mutta nyt olemme päässeet irti laista ja kuolleet sille, mikä piti meitä vallassaan, niin että palvelemme Jumalaa hengen uudessa tilassa, emmekä kirjaimen vanhassa. Sitten tosi ihanaa löysin jostain tämmöisen, mitä tarkoittaa, että vanhan,
Vanhan minän hallitessa ihminen valittelee luontonsa mukaisesti. Tämä on semmoinen, mitä kannattaa jokaisen vähän pysähtyä miettimään, mutta tässä aika itsekin oikein mietin, että mitä tässä sanottiin, kun mä jostain netistä sen löysin ihan sitten, kun mä siellä jossain seikkailin. Niin. Eli vanhan minän hallitessa ihminen valittelee luontonsa mukaisesti. Ei minusta ole mihinkään. En minä tätä paremmaksi tule, tästä paremmaksi tule. Minä olen huono ja puutteellinen. Olen minä vähän yrittänyt, mutta ei minusta pyhimystä tule. Yrittäköön paremmat. Olen masentunut. Olen minä Jeesukselta apua pyytänyt, mutta auttaa se vain parempia. Niin mikä se on? Niin kuin tässä puhuttiin liha, meidän tämä liha. Sitten on hengen mukaan elämä, elämän mieli. Minkälainen se on? Hän vaeltaa hengen uudessa tilassa. Uusi luomus ja hengessä vaeltaja sanoo, kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Filippiläiskirje 4.13. Minä elän, en elä minä, vaan Kristus elää minussa. Ja minkä nyt elän lihassa, sen minä elän Jumalan pojan uskossa, hänen, joka on rakastanut minua ja antanut itsensä minun edestäni. Filippiläiskirje 2.20. Voin vaikka vuoria siirtää, Herrani on näin sanonut. Totisesti minä sanon teille, jos joku sanoisi tälle vuorelle, nouse ja heittäydy mereen, eikä epäilisi sydämessään, vaan uskoisi sen tapahtuvan, mitä hän sanoo, niin se hänelle tapahtuisi. Matteus 11.23. Niinpä ei ole vuorta, joka ei olisi kukistettavissa. Kaikki on mahdollista, sillä minulla on Jumalan voima. Voitto tulee Jeesuksessa. Tulen täyteen iloa, rauhaa, riemua, täyttää sydämen, kun tätä kaikkea ajattelen. Ihana on tämä tie. Minä olen Jumalan rakkauden kohde ja siksi sydämen kyllyydestä suuri puhuu. Kuinka rakastankaan evankeliumia, sillä se on minun voimani. Jeesus Kristus ei koskaan minusta luovu. Luen kiitollisuudella sanasta, ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Jumala ja Isä. Hän on siunannut meitä hengen siunauksella, taivaallisilla aarteilla Kristuksessa, tuon Efesolaiskirje 1 ja 3. Sitten tässä vielä lopuksi, että totuus tekee vapaaksi. Jos te pysytte minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani. Ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Tämä on Johannes 8, 31 ja 32. Jeesus sanoi, totisesti, totisesti minä sanon teille, jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja, Johannes 8.34. Mutta kiitos Jumalalle hänen suuresta armostaan meitä kohtaan, jotka uskomme. Kiitos Jeesus, rakas tästä sun sanasta, minkä sä oot Herra tänään laskenut mun sydämelle. Tuossa Herra koko aamupäivän aikana, Herra, sinä olin sinun sanasi ääressä ja sinä annoit näitä sanoja. Ja kiitos Jeesus, että niin kuin sä sanot sanassasi, että sinä annat sen sanan ja Herra, se tekee sen oman työnsä. Niin kiitos Jeesus siitä, että mä oon tänään Herra tehnyt sen, mitä sä oot pyytänyt minun tänään tekemään, vaikka en oikeastaan, vähän tuli sellainen olo, että mistähän minä puhun ja koska minä puhun, mutta kiitos Herra, että näin se vaan menee nämä sun tiesi Herra, että sinä tiedät kuka missäkin on ja kuka puhuu ja kuka sanoo ja kuka tekee mitäkin, kun me annetaan sun pyhän hengellesi Herra se hallintavalta. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan hengessä vaeltaa. Ja kiitos Herra, että mä rukoilen sitä Jeesus, että sinä puhdistat meitä pyhässä hengessä, pyhän hengen kautta. Niin, että Herra, kaikki semmoinen saasta, kaikki semmoinen roska, kaikki semmoinen, joka Herra ei kuulu meille. Niin Herra, ravistele näistä kaikista ihmiset, jotka tämän sanan kuulee. Että me otettaisiin Herra se sinulta rakkaudessa vastaan. Että sinä haluat eheyttää, sinä haluat parantaa, sinä haluat sen tien, Herra, tehdä suoraksi. Niin kuin sun sanakin sanoo, että ihminen etsii monia mutkia, mutta sinun tiesi, Jumalan tie on suora. Kiitos, Herra, että sä autat meitä löytämään sen suoran tien, sen kaidan tien, sen kapean tien. Vaikka me joudutaan menemään, Herra, sen ahtaan portin kautta ja se ei tunnu kivalta, mutta Jeesus, että sä odotat meiltä sitä, että me tehtäisiin, Herra, sinun pyhän henkesi tahto jokaisessa elämän osa-alueessa, vaikka se näyttäisi miltä, vaikka se tuntuisi miltä. Mutta Herra, kiitos, että ravistele meistä kaikki semmoinen vääryys, valheellisuus ja semmoinen, mikä ei meille kuulu, että me saadaan elää Jumala rakas sinun sanasi valossa,
sinun sanasi totuudessa, ja niin, että mikään synti, ei minkään asteinen synti meitä kiedo. Herra, me tiedetään, että sun armosi riittää, mutta sinä haluat, että sinun lapsesi vapaa, saa vapaasti vaeltaa ja totuudessa vaeltaa. Ja Herra, sinun kanssasi vaeltaa, että sun pyhän henkesi johtama, viitottama tie on se ihanan paras tie, vaikka se ei aina ole helppo. Mutta kiitos, että sä autat meitä näissä. Auta meitä ravistelemaan kaikki semmoiset väärät niin kuin syntitottumukset pois, mitkä, Herra, ei ole sinulle mieliksi, mitkä ei ole sinun sanaisi mukaisia asioita. Mä pyydän, Pyhä Henki, että sinun henkesi, Jeesus rakas, että se oikein koskettaisi ihmisiä tässä hetkessä, koska sinä sen rakkaudessasi haluat sanoa jokaiselle, että tule minun luokseni, laita pois ne syntiasiat, mitkä painaa sinun mieltäsi, että ei sitä totuutta minun kanssani. Kiitos, rakas Jeesus, että sä haluat rakkaudessa Isää vetää sinun luoksesi, joka ikisen lapsesi, tyttöresi ja poikasi, että he löytäisivät sen tien, sen verrattoman tien, Herra, sinun kanssasi ja sen totuuden tien. Kiitos, Herra, että meillä ollaan vaikeassa ajassa ja sä oot puhunut niin hurjia asioita, Jeesus, mitä meillä tulee tapahtumaan tulevina päivinä ja aikoina. Sun tulemus on, Herra, niin lähellä, niin anna meidän Jumala rakas ymmärtää, että nyt jos koskaan meidän täytyy laittaa kaikki se, mikä meitä painaa ja synti, joka niin helposti meitä kietoo. Ja elää, Herra, sinun totuuden sanan valossa, että tehdään se, Herra, mitä sinä puhut, mikä on sinun mieleesi, ja se myös on meille hyväksi, vaikka se vähän kirpaisee useinkin niin, että en minä haluaisi tuota tehdä. Mutta Herra, kun sä vapautat ihmisiä semmoisista asioista, niin Herra, se on hänelle hyväksi, ja se, Herra, se on sinulle kunniaksi. Anna meidän rakas Jeesus ymmärtää, mitä sinä haluat puhua meille lapsillesi tänä iltana. Herra, haluat kasvattaa ja opettaa. Ja Herra, kiitos siitä, että niin kuin sä haluat sen morsiamen puhdistaa, että se on todella puhdas, se sisäinen astia, se sisäinen osio, Herra. Ei vaan ulkoinen, vaan me vaan pestään ja putsataan päältä, mutta Herra, sä haluat puhdistaa sitä sisältä. Ihan ne juurisyyt ja kaikki ne asiat, Herra, mitkä vie niin kuin väärälle tielle. Kiitos, Herra, siitä, että sinä haluat tehdä hyviä asioita meidän jokaisen täällä oleville ja netin ääressä oleville hyviä asioita, koska sä oot hyvä isä, sä oot rakastava isä, ja anna meidän löytää sinut, Herra Jeesus. Ja ennen kaikkea, että meillä on isä, että me saadaan huutaa Abba isä ja olla sinun lapsiasi ja perillisiä, että me olisimme, Herra, taivaskelpoisia silloin, kun sinä tulet noutamaan omasi. Ja että me valvoittais, Herra, tänä vaikeana aikana. Ja me ei muuten kestetä, Jumala, mitä kaikkia on tulossa. Niin Herra, auta meitä. Puhu meille, Jumalan Pyhä Henki. Puhu, rakas Jeesus, mä rukoilen Isä oikein, mä pyydän, Herra, että sä teet ihmeitä ilman määrää jokaisen, joka on täällä tänä iltana ja netin ääressä kuuntelee nyt taikka myöhemmin. Niin Jumala, rakas, kosketa näitä ihmisiä, paranna ja vapauta, Herra, ja vedä pois sieltä liasta ja loasta, että Herra, sinä haluat parantaa, sinä haluat vapauttaa. Sinä haluat ottaa sinne sinun tiellesi, että Herra, sinun sanasi kuunneltaisiin, mitä sinä taivaasta puhut. Herra, sinä käytät ihmisiä ja me ollaan jokainen arvokkaita ja rakkaita, Herra, sinun silmissäsi, niissä tehtävissä, Herra, mitkä sä oot itse kullekin antanut. Herra, jää siunaamaan tämä loppuilta ja me kiitämme yksin sinua, Herra. Kaiku kunnioitamme, Herra, sinua. Sinä olet pyhä kolmiyhteinen Jumala. Ja sinä vaan aina haluat sanoa, että kun minä olen pyhä, niin olkaa tekin pyhät. Ja vaeltakaa pyhästi, puhtaasti, totuudessa, minun sanani mukaisissa asioissa. Kiitos, Herra Jeesus. Ole ylistetty, kunnia, kunnia sinulle. Pyhä, pyhä, pyhä. Herra Sebaot. Kiitos, Herra Jeesus. Kosketa ihmisiä, että sinun sanasi tekee, Herra, sen, mitä varten se on lähetetty. Että mä turhaa, Herra, täällä puhu, enkä näitä asioita, Herra, vaan mä tuon sen, minkä sinä olet puhunut tänään. Ja koskettakoon se rakkaudella, armollasi, Herra, että jokainen kääntyisi ja tekisi sen parannuksen omassa elämässään. Niin minä kuin jokainen meistä. Herra, me olemme kaikki vajavaisia astioita, mutta sun tahtosi on, Herra, viedä meidät eteenpäin. Että me ei olisi enää alaikäisiä, vaan me päästä siihen täyden miehuuden mittaan, mitä sinä haluat, Herra, meistä. Uutta sinä haluat luoda. Kiitos, Herra Jeesus. Ja jää siunaamaan meitä jokaista ja loppuiltaa Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. 179 lauluja Jeesuksesta ja nämä laulut aikana sitten kiertäisiin.
Stefanuksen puhe 35. Tämän Mooseksen, jonka he kielsivät sanoen, kuka sinut on asettanut päämieheksi ja tuomariksi? Hänet Jumala lähetti päämieheksi ja lunastajaksi sen enkelin kautta, joka hänelle orjan tappura pensaassa oli ilmestynyt. Hän johdatti heidät sieltä pois, tehden ihmeitä ja tunnustekoja Egyptin maassa ja Punaisessa meressä, ja erämaassa 40 vuotena. Tämä on se Mooses, joka sanoi israelilaisille, profeetan minun kaltaiseni, Jumala on teille herättävä teidän veljenne joukosta. Hän on se, joka seurakunnassa erämaassa oli enkelin kanssa, joka puhui hänelle Siinain vuorella ja oli myös isiemme kanssa, ja hän sai eläviä sanoja meille annettavaksi.
Mutta häntä meidän isämme eivät tahtoneet totella, vaan työsivät hänet pois ja kääntyivät sydämessänsä jälleen Egyptiin. Sanoin Aaronille, tee meille jumalia, jotka käyvät meidän edeltämme, sillä me emme tiedä, mitä on tapahtunut Moosekselle, hänelle, joka johdatti meidät Egyptin maasta. Ja he tekivät niinä päivinä vasikan ja toivat uhreja epäjumalille ja riemuitsivat kättensä töistä. Mutta Jumala kääntyi heistä pois ja hylkäsi heidät palvelemaan taivaan sotajoukkoa, niin kuin on kirjoitettu profeettain kirjassa. Toitteko te teurasuhreja ja muita uhreja minun erämaasta 40 vuotena, te Israelin heimo? Ette, vaan te kannoitte Molokin majaa ja rompa Jumalan tähteä, niitä kuvia, jotta te olitte tehneet kumarrettaviksenne. Sen tähden minä siirrän teidät toiselle puolelle Babyloniin. Todistuksen maja oli meidän isillämme erämaassa, niin kuin hän, joka puhui Moosekselle, oli määrännyt sen tehtäväksi, sen kaavan mukaan, minkä Mooses oli nähnyt. Ja meidän isämme ottivat sen perintönä vastaan ja toivat sen Joosuan johdolla maahan, minkä he valtasivat pakanoita, jotka Jumala karkotti meidän isiemme tieltä. Näin oli Daavidin päiviin saakka. Hän sai armon Jumalan edessä ja anoi, että hän saisi valmistaa majan Jaakobin Jumalalle. Mutta Salomo hänen huoneen rakensi. Korkein ei kuitenkaan asu käsillä tehdyssä huoneessa, sillä näin sanoo profeetta. Taivas on minun valtaistuimeni ja maa minun jalkojeni astinlauta. Minkä kaltaisen huoneen te minulle rakentaisitte, sanoo Herra, tai mikä paikka olisi minun leposiani? Eikö minun käteni ole tätä kaikkea tehnyt? Te niskurit ja ympärileikkaamattomat sydämeltä ja korvilta, aina te vastustatte pyhää henkeä, niin kuin teidän isänne, niin tekin. Ketä profeetoista eivät teidän isänne vainonneet? He tappoivat ne, jotka ennustivat sen vanhuskaan tulemista, jonka kavalleiksi ja murhaajiksi te nyt olette tulleet. Te, jotka enkelien toimen kautta saitte lain, mutta ette sitä pitäneet. Mutta kun he tämän kuulivat, viesi se heidän sydäntänsä, ja he kiristivät hänelle hampaitansa. Mutta täynnä pyhää henkeä hän loi katsensa taivaaseen päin ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen seisovan Jumalan oikealla puolella. Ja sanoi, katso, minä näin taivaat auenneina ja ihmisen pojan seisovan Jumalan oikealla puolella. Niin he huusivat suurella äänellä ja tukkivat korvansa ja karkasivat kaikki yhdessä hänen päälleensä ja ajoivat hänet ulos kaupungista ja kivittivät. Ja todistajat riisuivat vaippaansa Saulus-nimisen nuorukaisen jalkojen juureen. Ja niin he kivittivät Stefanuksen, joka rukoili ja sanoi, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Ja hän laskeutui polvilleen ja huusi suurella äänellä, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Ja sen sanottuaan hän nukkui pois. Hänen puheensa oli aika kohti käyvä sen ajan ihmisille. Nykypäivänä leipä loppusi, jollakin puhusi ihmisille. Mutta hän ei puhunut sitä siksi, että hän oli huomannut ihmisissä virheitä tai jotakin, mutta hän puhui sen, minkä Jumala hänessä vaikutti. Ja se on niin erittäin haastavaa meillä puhua sitten se, minkä Jumala meissä vaikuttaa. Koska muuten me saatetaan huulia heilutella kuin tuulessa vai ja sitten niissä ei ole mitään tehoa. Mutta tänä aamuna, kun heräsin, niin mulle tuli suomalainen ajatus. No tietysti mä heräsin aika aikaisin tuo 4 aikaa, kun se minun tämänhetkinen asunkaveri niin rupesi ähkämään vieressä ja pukkimaan nokalla, että eikö sitä lähetä pissilenkille. Mulla on siellä nyt semmoinen
jonkun tasoinen koira arvoa sillä kuulemma 10 000 euroa, jos sille jotakin käypi. Sanoiko se, että 38 hirveä sillä on jo ammuttu ja että sillä on sitten niinku semmoista suorituskykyä, niin minähän pidän sitten tietysti hyvästi sitä ja arvostan, mitä on silitetty ja kammannut kaikki ylimääräisen pois. Kun tuo hetki oli siinä, niin tuli yhtäkkiä mulle sydämelle sana minun Damaskoksen tieni. Ja tuossa oli niissä Damaskoksen tien alkuvaiheita, kun mä Stefanuksen viimeiset sanat luettiin ja pyysin Mirpaa, että hän lukisi sen. Ja tuo oli sitten, kun Saulus Tarsolainen, nuori, intoa täynnä oleva mies, josta kerran karhuhan oli lukenut sitten, minkälainen oli tämä Saulus Tarsolainen, kierrotsilimäinen, lenkosääinen, erittäin hyvässä kunnossa oleva miehen pätkä. Niin semmoinen oli ollut, eihän hän muuten olisi jaksanut kävellä koko Eurooppaan ympäri. Niin lenkosääinen, kierrotsilimäinen, semmoinen, niin kuin tämmöiset ja silmät kattoo vähän sitten haurhaille liikkuvaksi. Mutta hän varmaan kahteli tuota tapahtumaa sillä hetkellä innossaan. Hän katseli vihan silmillä sitä, että nyt taas yksi lähtee pois. Mutta tuo tärkein ajatus minusta tässä Stefanuksen viimeisessä sanassa ja elohetkissä oli, kun hän rukoili, 59-60 jakkeet sanoi, hän rukoili, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Eli hän rukoili ja puhui Jumalalle, että älä lue syyksi, niin kuin syyksi tätä syntiä, mikä he tekevät. Hän varmasti olisi halunnut, että nuo ihmiset kokisivat armahuksen ja tapahtuisi jotakin. Ja niinpä apostolien teossa kerrottaisiin, kun 8. luku tästä jatketaan. Jos Saulus hyväksyi Stefanuksen surmaamisen ja sinä päivänä nousi suuri vaino Jerusalemin seurakuntaa vastaan, kaikki hajautuivat ympäri Juudeaa ja Samaria paikkakuntia, paitsi apostolit, eli apostolit jäisi. Eli seurakunta raateli seurakuntaa ja tuhosi sitä ja se oli niin kuin peto tavallaan. Mikä tuo Saulus sitten oli, jos joku ei satu tietämään, niin hän todistaa sitten siellä myöhemmin, apostolien 22.35, että olen juutalainen oppini, olen saanut Gamalien jalkojen juuressa. Eli hän oli niin kuin todella viisaassa seurassa ollut ja hengellisesti koulutettu semmoisen viisauteen, että ei varmaan nykyajan raamattuopistot siihen pysty. Eli hän oli juutalainen oppinsa saanut Gamalielilta, sillä Gamalielin jalkojen juuressa kasvanut. Mihinkä hän oli kasvanut siellä? Vihaan ja vainoon niitä kohtaan, jotka toisin ajattelivat kuin hän. Tuo on semmoinen tärkeä kohta, kun Kyntteri Markku kirjoitti laulun, mekin voimme olla joskus niin kuin vainoja pihassa, lyöden muita tuomiolla, myrkkyhampaa lihassa. Emme ymmärrä silloin, että viha sattuukin Jeesukseen. Sulta ystävä kysyinkin milloin. Vastaa Herrasi rakkaalle. Minä olen sun vainoskohde. Lähdit Jeesusta etsimään. Olen tiellesi taivaan kohde, ettei hukkuisi pimeään. Ja elämä sulle tarvon antaa, se on kotiin johdattaa. Samaan aikaan, kun tuo Saulus raateli seurakuntaa, niin tiedätkö, mitä sitten tapahtui täällä seurakunnan keskellä? 4.8. lukkoa. Tai 4. ja sitä eteenpäin. Ne, jotka näin olivat hajantuneet, vaelsivat paikasta toiseen, julistivat evankeliumin sanaa. Filippus meni Samarian kaupunkiin, saarnasi heille Kristusta. Kansa otti yksimielisesti vaarin siitä, mitä Filippus puhui, kun he kuulivat hänen sanansa ja näkivät ne tunnustelut. Sillä monista, joissa oli saastaisia henkiä, ne lähtivät pois huutain suurella äänellä. Moni halvottu ja rampa parani. Ja syntyi suuri ilo Kuhmon kaupungissa. Siinä kaupungissa. Kun evankeliumia julistetaan niin kuin se on kirjoitettu, niin voi syntyä suuri ilo, mutta siinä on yksi juttu. Apostolit oli täytetty pyhällä hengellä sitä ennen. Muistat, kun ne oli siellä yläsolissa ja rukkoili ja siellä vaimotkin oli matkassa. Ihme kumma, kun tavallaan vaimot oli siellä yläparvella. Ja sitten sanottiin, että sieltä ei saa huuvella, että mistä on kyse. Ja vaimojen piti olla sitten vaihdin seuraavaksi, että kysyttiin tuolla miehiltä, että mistä oli kyse.
No niin, se siitä, mutta ei se näpi nyt siihen mennä. Samaan aikaan, kun Saulus raateli seurakuntaa, niin Jumala sitä toisaalla voiteli valtavalla voitelulla saarnatun sanan kautta. Ja niinpä tuo Saulus puhkui yhä lisää ja lisää vihaa. 9. ja lukuun, kun katsotaan apostolien tekoja. Mutta Saulus puuskui yhä uhkaa ja murhaa Herran opetuslastia lapsia vastaan ja meni ylimmäisen papilua. Siitä Nesemänä köpötteli sitten. Pyysi häneltä kirjettä Damaskon synagogille, että keitä hän vain löytäisi sentien vaeltajia miehiä tai naisia, ja hän saisi tuoda sidottuneet Jerusalemiin. Eli Sauluksella oli tämmöinen viha-asenne. Kaikki, jotka eivät ajattele niin kuin minä, ne on vihollisia. Kaikki ihmiset, jotka eivät niin kuin minä, niin kaikki yrittää mitään kuin pääpoista multtia. Saulus raateli. Ajattele, hän oli hengellisesti viisas mies mukaan. Hän puhkui uhkaa ja murhaa, kunnes sitten Jeesus tuli vastaan ja sanoi, että minä olen sun vaelluskohde. Ja niinpä kun luetaan tuo Damaskoksen tie sitten, jatketaan 3. jaetta ja 9. lukua. Kun hän oli matkalla, tapahtui hänen lähestyessään Damaskoa, että yhtä äkkiä valo taivasta leimahti hänen ympärillänsä. Hän kaatui maahan ja kuuli äänen, joka sanoi, Saul, Saul, miksi vainoat minua? Saul sanoi, kuka olet? Hän vastasi, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Eli ymmärrätkö tämän? Hän vainosi meitä. Hän vainosi sinua, hän vainosi minua, hän vainosi sinua, jokaista, joka olet Jeesuksen ottanut elämääsi. Hän vainosi meitä. Ja Jeesus sanoi tälle miehelle, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Jeesus meissä oli syy vainoa. Ja uskotko sen, että ilman Jeesusta me ratsastaisimme yhä Saulin matkassa kohti Damaskoa. Ne uskovat pois, ne uskovat. Ja monet tänäkin päivänä ne ratsastavat vieläkin Saulus Tarsolaisen matkassa, vaikka Saulusta ei olekaan Sauluksen jalanjäljissä, uskovat pois maata. Minkä takia? Koska heidän sanansa saattaa joskus sattua aika tiukastikin ja napakastikin. Ja kuinka ollakaan tämä Saulus Tarsolainen sitten nousee siitä ylös, toiset ei nähnyt sitä. Mutta toiset nousee, tai Saulus nousee maasta, ja kun hän avaa silmänsä, hän ei näe enää mitään. Hänestä tuli sokia. Ja sitten ne vievät käistä pitkään Damaskoon, ja 3 päivää näkemättä ei syö eikä juo. Ja sitten siellä Damaskossa oli opetuslapsi nimeltä Ananias. Hänelle Herra sanoi näyssä, Ananias, miltä sinusta tuntuisi, kun sinusta Ananias? Sinä tietäisit, että tuommoinen Saulus Tarsolaisen kaltainen tyyppi on sun ja mun elämässä, joka vaino vain ihan oikeasti kaikkiin tarttuu kiinni ja sen, että on koskaan hyvä eikä minkä arvoinen. Jos mahdollista, niin pistäisin multti heti. Niin Herra sanoi tälle Ananiakselle, nouse, mene sille kadulle, jota sanotaan suoraksi kaduksi, ja kysy Juudan talosta Saulus nimistä Tarsolaisten miestä, ja katso, hän rukoilee. Toisen kerran tuli nyt tämä, hän rukoilee, ja tämä on aikamoinen avaisena tänä iltana vielä. Minä haluan sinulle avata tietyn asian tämän rukousajatuksen kautta. Ja niinpä sitten 17 jäi sanoo täällä. Ja jos ajatellaan mennä vielä, että hän rukoilee, kun sanoo, että hän rukoilee, niin minusta tuntuu, että Ananias ymmärsi, että no ei se enää tajakaan vaarallinen olla. Ei se vaan olla tappamassakaan enää, kun hän rukoilee. Semmoinen mies ja nainen ei enää kovin vaarallinen ole uskovien kohtaan, vaikka olisi kuin minkälaista vaihdellus rukkoilee. Ajattelin, jos minä olen kotiin, niin minä rukkoilisin siellä, mulle olisi joku juttu tullut. Ja sitten sanoisin Paavolle, vaikka Jumala enkeli, että minä Markulle, että hän rukoilee. Ja tietysti, että jes, ei ole vaarallinen mies, kun se rukkoilee. Siellä on jotakin muutosta tapahtunut. Hän oli kohdannut Jeesuksen, ymmärtänyt sen, että nyt meni vikkaan. Ja niinpä Ananias toimii niin kuin Jeesus, hänen tahto toimivan. Luettakoon vielä tuo. Ananias vastasi, Herra, minä olen monelta kuullut sitä miehestä, kuinka paljon pahaa hän on tehnyt sinun pyhillesi Jerusalemissa. Täälläkin hänellä on ylipapeilta valtuus vangita kaikki, jotka sinun nimeäsi aluksi huutavat. Mutta Herra sanoi hänelle, mene, sillä hän on minulle valittu ase kantamaan minun nimeäni pakanien ja kuningasten
ja Israelin naisten eteen, sillä minä tahdon näyttää hänelle, kuinka paljon hänen pitää kärsivä minun nimeni tähden. Niin Ananias meni ja astui huoneeseen. Sitten Ananias pani molemmat kätensä hänen päälleen ja sanoi, veljeni Saul. Pani molemmat kätensä hänen päälleen. Herra lähetti minut, Jeesus, joka ilmestyi sinulle tiellä, jota tulit. Huomaatko, ei sille ollut kerrottu. Että saisit näkösi jäljit ja tulisit täytetyksi pyhällä hengellä. Siinä hetkessä, kun Ananias meni ja pisti molemmat töppöset sekkukon päälle. Sokkeakukon päälle. Saan näkösi. Samassa hetkessä nuo silmät aukeaa. Pyhän hengen vaikuttavasta voimasta. Samalla hetkellä tuo Saulus Tarsolainen muuttuu Sauluksesta Paavaliksi. Samalla hetkellä hänen sydämessä tapahtuu jotakin. Hänen sydän on auki. Se täyttyy pyhällä hengellä ääriänsä myöten. Hän muuttuu toiseksi mieheksi. Ananias toimi niin kuin Jeesus hänessä tahtoi. Saulu veljeni, saa näkösi. Hänet kastettiin pyhässä hengessä tuossa hetkessä. Hän tuli täytetyksi pyhällä hengellä. Se on äärimmäisen tärkeä. Mitä Raamatun mukaan tapahtuu, niin ihminen täytyy pyhällä hengellä. Yleensä kuuluu vieras kieli. Yleensä. Minä kun täytin pyhällä hengellä kotona, minä olin vähän semmoinen Saulus Tarsolainen, että minä en nähnyt mitään. Olin eksyksissä tietyllä tavalla, vaikka olin uskossa. Minä kyselin ja minä etin ja kyselin, että Jeesus, missä sä, miten kaikki pitää mennä. Niin mä tulin silloin helluntaseurakunnan kokouksesta ja minä katsoin, että minkä takia se ei tule yksin. Minä tunnen ja aistin, että joku on matkassa, mutta minä en näe häntä. Ja Niina asetti päänsä minun rinnalle, harvinaista herkkua oli, ja sanoi, että sinun täytyy silmata minun, että en mä pysty, sinun pitää silmata minun, kun minä olen huonompi. Minä tunsin sen äärettömän pienuuden, heikkouden ja huonouden syntisyyteni. Minä en pysty niin kuin avaamaan suutani. Minä kuulin jälleen omilla korvillani, millä oli ennen kuin Jumala ääni. Sinun täytyy. Ja niin minä sitten varren vapisevat käteni laskin siihen pään päälle. Ja rupesin kiittämään, mitä Jeesus sinun lähettämään pyhähenki tekee. Minulla meni kiili solon mua. Ja sitten minä yritin illon myötähän puhua, että eikö me kehittäisi vielä kahvia, niin ei vieläkään kieli taipunut suomeksi. Koska se puhuu sitä vierasta kieltä, minkä Jumala tulee antaa. Ja se on vieläkin. Sen jälkeen niitä on tullut toistakymmentä kieltä eri tapauksiin, mitä Jumala on antanut aina maistiaisia, millä sitten on jotakin saanut virvoitettua, joku on ymmärtänyt. Kerrankin Torniossa oli ja siinä sitten oli persialainen tai persiaa puhuva perhe siellä ja sitten se yksi heidän poikansa ymmärsi jonkun verran suomea ja minä pyysin häntä tulemaan esirukkoista ja niin kuin rukkailemaan siihen. Hän kysyi, voinko minä rukoilla persiaksi. Minä sitä annan mennä sitten ja kun hän rupesi rukkoilemaan persiaksi, minä kuulin joka ikisen sanan suomeksi ja minä tulupasin sen. Mutta sen jälkeen se ei toimi. Niin näitä on näitä ihme juttuja sitten, mutta se johtuu siitä, että Jumala on minut täyttänyt pyhällä hengellä. Niin vaatimattomissa oloissa, kun minä olin sängyllä selällä, avuttomana, niin kuin Paavali, ja Jumalan henki tuli ja täytti minut. Enkä minä puhuisi tässä teille, kohtuudella ratsastasi Paulus Tarsolaisen kanssa, uskonnollisuuden muotokahleissa, ellei Jumala olisi täyttänyt minut. Sauluksen sisällä, luettava psalmi 36, mitä Sauluksen sisällä oli. Tämä oli se mielenkiintoinen ydinajatus tähän, mistä luettava käsillä. Eli mennään psalmit. Oli jotakin puhuvata. Ja siitä Veisuun johtajalle Herran palvelija Daavidin virsi. Synti sanoo jumalattomalle. Minun sydämessäni ei ole Jumalan pelkoa hänen silmänsä edessä. Eli on olemassa puhuva synti.
Ja Sauluksen sisällä oli ennen Jeesuksen kohtaamista tuollainen puhuva synti, joka väitti sille sisällä, että kuule, asiat on nyt näin. Sinun pitää mennä ja tappaa Jeesuksen uskovat. Synti sanoo tuolle jumalattomalle, minun sydämessäni ei ole Jumalan pelkoa. Ei se suoraan sanonut, vaan sieluvirallisen kautta tuuditteli, että nyt sinä saat tehdä. Sillä se synti tekee kaiken sileäksi hänen silmissään. Ja kun hänen silmänsä oli jo tehnyt sileäksi, Jumalan täytyy pökätä niitä silmiä sokeaksi, että hän sai luoda uudet silmät. Hänen pahuutensa havaittaisiin ja häntä vihattaisiin. Hänen suunsa sanat ovat vääryyttä ja petosta. Hän on latannut tekemistä sitä, mikä on taidollista ja hyvä on. Hän miettii turmiota luodessaan. Hän pysyy tiellä, joka ei ole hyvä. Ei hän kammu pahaa. Huomasit. Saulus Tarsolaisen sisällä oli tämmöinen synti, ja sillä hetkellä, kun hän kohtasi Jeesuksen ja sai syntinsä anteeksi, niin tuo synti poistui, hänestä tuli toinen mies. Mahtava juttu, eikö totta? Ootko vielä käynyt? Hyvä on, jos olet. Niin on, mikä on. Sauluksen sisällä oli tämmöinen puhuva synti. Hänellä se synti varmasti sanoi, minulla on valtakirja, minulla on valtuutukset, minä saan tehdä näin. Usko Paavali, oman sydämen synnin puheeseen. Onneksemme, meidän onneksi, se on älyttömän suuri onni, että Jumala ajatteli tuo asia toisin. Jumala pani tuon synnin tilalle jotakin muuta. Jeesus tuli ottamaan synnin pois. Paljonko jää, jos ajatellaan, että sulla on tämä kokoinen synti, millä sä heittelet toisiin, kun joku tulee ja sanoo sulle jotakin. Tai on jollakin eri tavalla, koska liha kiukuttelee. Muista se, liha meissä kiukuttelee aina ja henki kiittelee. Siitä tiedät hengen ja lihan teot. Jos sinua joku kiukuttaa, sinä alat suutasi aukomaan ja viskomaan sanoja niin kuin miekan pistoja, niin liha kiukuttelee ja henki kiittelee. Teillä on älyttömän hyvä testata itse. Mutta kuinka ollakaan, jos ajatellaan se, olisi tämän muotoinen. Ja jos se otettaisiin sulta pois, paljonko jäisi? Jeesus tuli ottamaan kaikki synnit pois ihmiseltä, joka tuli hänen luoksensa. Ja mitä silloin ihmiset tapahtuu? Mikä saa? Vapaa. Sauluksen sisällä oli tämmöinen puhuva synti. Minulla on valtakirja. Saan tehdä ihan mitä haluan, kunhan vain tuhoan uskovia. Vaan vali usko siihen. Onneksi me Jumala ajatteli tuossa. Ja siinä hetkessä, kun Paavali alkoi rukoilla, kun hän oli kohdannut Jeesuksen, osoitti sen, että hänen sisällä oli tapahtunut jotakin muuta. Meillä suomalaista raamatusta puuttuu jotakin, mutta onneksi kuningas Jaakon käännös, King James versio, tämä psalmi 35.13, siitä löytyy jotakin muutakin. Katsotaan, 35.13, voitte ensin suomeksi. Mutta minä voin päälleni surupuun, kun he sairastivat, minä vaivasin itseni paastolla ja rukoilin pääpainuksissa. Kuningas Jaakon käännöksestä näin vapaasti suomennettuna. Mutta kun he olivat sairaita, vaatteeni olivat säkkivaatteet. Minä nöyrytin sieluni paastoamalla ja rukoukseni palasi omaa rintaani. Kun loppuvaino, rukoukseni palasi omaa rintaani. Rukoukseni palasi jokaisen. Ja roomalaiskirja 8.26 sanoo, että pyhä henki rukoilee sanomattomin huokauksin pyhien puolesta. Siis kun sinä olet pyhä, kannat sisällösi Jumalan pyhyyttä. Se rukoilee sanomattomin huokauksin, että tuonne. Mutta jos siellä asuu vielä tuo synti, joka on puhuva synti, ja sanotaan, että ei nyt, ei kannata sitä kahta. Synnistä ei pitäisi nykyään puhua, kun se ahistaa. Mutta se ahistaa se synti, eikä se, että sitä puhuttaa. Mutta kun se lähtee ja tilalle tuli Saulus Tarsolaisenkin jotakin muuta, hän varmastaan ei ikinä enää päätä niistä elämää. Ja niinpä Jeesus sanoo, kun kerta pyhä henki rukoilee sanomattomia huokauksia, Jeesus sanoo, rukoilkaa niiden puolesta, jotka teitä vainoavat. Minkä takia sinä teet älyttömästi itsellesi, rukoukseni palasi minun rintaani. Rukouksesi palaa oma rintaasi, näin sanoo psalmiin siellä. Ja mitä sitten lakkaa? Kuulua sanomattomia huokauksia syvältä sydämestä.
meitä pikkuja kuplimpaa, kerrota pesti. Ja niinpä me lauletaan Pyhä Henki sydämen saamu. Siinä siihen avain, että sulla on routani sydämen maaperä. Kun rukoukseni palaa, Pyhä Henki on rukouksen henki. Tulee takaisin sydämeen, jos se on jostakin syystä jo pistänyt vähän ovia kiinni, että nyt ei enää onnistu. Sä oot kiukutellut vähän liian pitkälle. Jos et ole vielä kokenut kastetta Pyhässä Hengessä, niin olisiko tänä iltana mahdollisuus, että rukoiltaisiin, että Jeesus kastaa meidät Pyhällä Hengellä tulella. Kerrota kaikkia niin, että kuhmo pallaa. Koska Raamattu sanoo, että voimavaikutukset ovat samat, Jumalan Hengen voimavaikutukset, ne ovat Jumalan tahon mukaiset. Sama henki, joka vaikutti silloin, vaikuttaa samalla tavalla tänäänkin. Uskotko siihen? Jumala vaikuttaa samalla tavalla kautta historiaa. Miltä tuntui tuo ajatus, rukoukseni palasi minun rintaani? Joskus kun tuntuu, että rukous on jumissa, niin muun muassa Raamattu sanoo, eläkää taidollisesti vaimojenne kanssa, ettei rukoukset estyisi. Ja minä olen sitten kuullut niitä puudalakarukoukseen. Kerta kaikkia mitkin, että kahtoo vaan, että maton alla ne ryppöön ne rukoukset. Kun ei ole eletty vaimon kanssa taidollisesti, ei ole otettu huomioon riittävästi. Eikä ole, se ei tarkoita sitä, että vaimo on semmoinen konekipärit vaimo. Vaan että vaimokin on myös pyhittynyt sen verran, ettei ihan jonni joutavasta rätisi niin kuin katajaa nuotiossa. No niin, Jumala sana sanoo, että pitää elää taidollisesti, ettei rukoukset estyisi. Entä sitten, jos ei ole eletty taidollisesti, niin minä olen kuullut tosiaan niitä miesten rukouksia, missä ei ole niin kuin, ei mitään ohtaa. Pihalle tuo eukko, kun eihän tuolla tee mitään. Miten ne on nakannut eukkaa pihalle, miten ne kautta pihalle? Niin siinä vaiheessa täytyy tehdä parannusta sen verran, että männejä pyytää anteeksi, mä olen idiootti. Ja siinä vaiheessa sitten, kun rukous palaa rinta, niin arvoko mitä se tuntuu. Rupeijaa luistamaan. Siinä on voitellut matkassa. Eikä tarvitse ennen miettiä, mitä minä seuraavaksi rukkoilisin. Niin kuin muuankin täällä kerroin, niin tempasin rukkouskirja, kun ei enää muuten kuin saanut rukkoa, niin menisin kysyä, mitäs kotona kotiin. Ja joskus on semmoinen väärällä, ja ei liikkeen sitten sanoakin. En minä tahallani piilittele, mutta sitä varten, että herättäisi siihen, koska nyt on aika vähissä. Kuten näet, niin maailma kuohuu, ja sitä ei koskaan tiedä, minkälainen on huominen. Jos et ole vielä kokenut Pyhässä Hengessä kastetta, niin rukoilla. Niin voimavaikutukset ovat samat kuin että 1. Korinttolaiskirja 12 ja 6 tuolta. Tarkoittaa alusta. Mitä hengellisiin lahjoihin tulee, niin en tahdo veljet pitää teitä niitä tietimättöminä. Te tiedätte, että kun olitte pakanoita, teitä vietiin mykkien epäjumalien luo. Miten vain tahdottiin? Eli joku tuli ja otti hihasta kiinni ja sitten viettiin ihan minne sattuu. Sen tähden minä tein teille tiettäväksi, ettei kukaan, joka puhuu Jumalan hengessä, sano Jeesus olkoon kirottu. Ettei kukaan voi sanoa Jeesus olkoon Herra, paitsi Pyhässä Hengessä. Eli on jatkuva aikamuoto, olkoon Herra. Ei ole vain, että Jeesus on Herra, vaan olkoon Herra. Jeesus on koko ajan oleva minun Herrani, minun vapahtajani, eikä muita ole. Arvolahjat ovat moninaiset, mutta henki on sama. Seurakuntavirat ovat moninaiset, mutta Herra on sama. Voimavaikutukset ovat moninaiset, mutta Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Henki on sama, Pyhä Henki. Herra on sama, Jeesus on Herra. Ja Jumala, joka kaikki kaikissa vaikuttaa, on sama. Isä, Poika ja Pyhä Henki. Huomasitko? Mutta kullekin annetaan hengen ilmoitus miksikä yhteiseksi hyödyksi. Minä olen huomannut, kun Jumala laskee esimerkiksi nuhtelun jonkun ihmisen kautta, niin kerta kaikkiaan ei minkään näköistä säväystä siitä, että kohta tuomio heilahtaa. Tiedätkö, miltä tuntuu, kun sinä olet alttarille sovittamaan syntejäsi, että minä olen menetellyt hullusti? Niin saarnaita luettelee joka ikisen nimeltä ja melkein päivän päälle. Silloin sinä teit tälläkin. Rävyn Pertti Kajani papiksessa. Minä kuuntelin kaulaa ja sitten minä ajattelin, että milloinkohan se tuomio tulee pysäyttää. Tiedätkö, että minä olen jo anteeksi annettu.
Se oli niin syvä nuhtelun henki, minä että ei ikinä ennen saa ollut tarsolla sen leppuri mukaanessa tuolla kerralla. Ei ikinä ennen. Pyhän hengen nuhtelu on niin herrasmainen, että sen äkkiä luulisi, että se on mielistellyt. Mutta kun se tuli sydämelle, tiedätkö, että lakkasi. Mitä se sanotkaan Raamattu, jos synnistä lakkaa? En sano, että olisin enkeli, kun olisi nystyriä tässä lässä vielä. No niin. Ja missä se otti tuolla? Mistä Paavalilla oli sitten voima muutokseen? Siitä, että hän oli tullut vapaaksi. Luettaa apostolien 13. Ihan sen takia, että jos joku ei vielä ole vapaa ihan, niin voisi sitten ruveta vaikka Paavalista ottanut malliin. Ja jos ajattelet, että se et ole sen näköinen, että kelepaisin, mutta kun ajatellaan, että Paavalilla oli kuulemma ollut kierrot, silmät ja länkisää, että pieni riskinnäköinen mies. Niin kyllä kai meihin se joku sattuu ja vielä peräti kalvi oli tainnut olla. Mistä Paavalilla voimamuutoksen? Apostoliitteet 13.39. Paavali saarnaa näin. Jokainen, joka uskoo, tulee hänessä vanhurskaaksi, vapaaksi kaikesta, mistä te ette voineet Mooseksen lain kautta vanhurskaaksi tulla. Hänessä syttyi usko Jeesukseen, elämään persoonaan, joka hänelle tielle ilmestyi ja puhui hänelle. Että hän on tullut vapaaksi sen takia, koska hän uskoi Jeesukseen. Tuo entinen kiihko oli pois. Eikä hän ollut kiihko sitä ennen. Tuo entinen viha oli poikkeen. Entinen murha oli pois. Tilalla oli rukousta ja rakkautta. Hän oli tullut vapaaksi ja rukous tuli sydämeen. Siellä on mies, joka rukoilee. Mene ja rukoile sen puolesta. Pane molemmat kätesi hänen ylle. Hän täyttyy pyhällä hengellä ja saa uudet silmät. Apostoliitteet 13.44-46. Luettavasti tuosta tuo jäi. Sitten kiihko. Koska tässä aikaisemmin oli tämä puhetta. Ja nyt Paavali jatkaa. Kavahtakaa siis, ettei teitä kohtaa se, mikä profetoissa mikä puhuttu profeetoissa. Katsokaa, te halveksijat, te ihmetelkää ja hukkukaa. Sillä minä teen teidän päivinne teon, jotta ette uskoisi, jos joku sen kertoisi teille. Kun he lähtivät ulos, pyydettiin heitä puhumaan näitä asioita tulevanakin sabattina. Kun synagogasta hajannuttiin, seurasivat monet juutalaiset ja Jumalaa pelkäävät käännöstä Paavalia ja Barnabasta, jotka puhuivat heille, kehoittivat heitä pysymään Jumalan armossa. Ja sitten seuraavana sabattina kokoontui lähes koko kaupunki kuulemaan Jumalan sanaa. Mutta sitten tämä kiihko uskovaiset on tässä seuraavana jakkeessa 45. Nähdessään kansanjoukot juutalaiset tulivat kiihkoa täyteen ja väittelivät Paavalin puheita vastaan ja häiriöisivät. Huomaatko, Paavali ei ole ollenkaan kiihko. Huomaatko, Paavali ei ole ollenkaan kiihko. Minä kerron sinulle yhden kertomuksen. En kerro nimille, joka haittaako. Semmoinen, kun erästä miestä yritettiin varmaan ärsyttää, että hänestä tulisi kiihko. Keskustelu Jumala antamalla viisaudella. Minä sanon turistiksi, vaikka hän oli hengellisen sanovan myyjä joululehteelle. Se kierteli siellä paikkakunnalla ja sitten meni siihen huoneeseen ja rupesi kauppailemaan sitä lehteä. Ja kuinka ollakaan tämä sitten sanoo tämä lehtien myyjä, että onko täällä muuten uskovaisia. Tuo talon isäntä sanoo, että kuule, kyllähän tällä paikkakunnalla on niitä uskovaisia. Ne on semmosia, ne ei ole ihan oikeita uskovaisia, ja ne on sitä ja ne on tätä, ja ne elää sillä, kenellä ovat tämmöisiä, että niille ei kyllä tiedä mitään niillä uskovaisilta. Tähän sitten tuo mies vastaa, että kuule, niin, mutta minä tunnen yhden täydellisen miehen, ja hänen nimensä on Jeesus Kristus.
Minä tunnen virheettömän miehen, ja hänen nimensä on Jeesus Kristus. Siihen ei enää tuo moittia voinut mittaa muuta kuin tukkia tuoksi. Arvapa, kuka oli tämä mies, joka lähetteli sanoa, että uskovin, sen kyllä uskovilla ei tee mitään. Niilo Ylivainio. Ennen uskoon tulittaa. Niilo Ylivainio, ennen uskoon tulittaa. Lainattu hänelle. Ilme mori. No niin. Eli Paavalin elämää seurasi ihmeet. Sitten sen jälkeen. No niin, tuo kiihko, anteeksi näin. Kyllä Paavali tämän ajan itsessään muisti, kun hän oli kiihkouskovainen. Noin minäkin olin ennen, voi kauhea paikka. Eikö tunnu, että entinen. Minä entinen, pirkkaan ja sain arvon. Oikein malli kiihkoilijoita oli tässä, kuten huomasit. Nähdessään kansanjoukot luultavasti tulivat kiihkoa täyteen ja väittelivät Paavalin puheita vastaan ja herjäsivät. Silloin Paavali ja Barnabas puhuivat rohkeasti ja sanoivat, teille oli Jumalan sana ensiksi puhuttava, mutta koska te työnnätte sen luotanne, ettekä katso itseään mahdolliseksi ihan kaikkisin elämään, niin katson, me käännymme ja mennään kuhmun puoleen, pakanen puoleen. Mikä on pakana? Se on ei-juutalainen ihminen tässä raamatun ajatuksessa. No niin. Paavali varmasti muisti, kun se kahtoi näitä kiihkoilijoita, noin minäkin ennen tein. Minä vainosin silloin Jeesusta, olin kiihkouskovainen, en Jeesuksen uskovainen. Jeesuksen uskovaisen ei tarvitse kiihkoilla asiasta, koska on olemassa yksi aina täydellinen mies. Ja kun sen tuo päättämälle, niin kuin Niilolle tuottiin, niin mennään turva kiinni. Uudet napsahtaa vastakkain, eikä tarvitse paljon kulkutella ennen. No, Paavalin elämää rupesi seuraamaan ihmeet kuitenkin, niin kuin katsottiin. Muun muassa, luetteko tuosta vielä apostolin 17, niin minä hyvin yli. 22. Niin Paavali astui keskelle Areopagia ja sanoi Ateenan miehet. Minä näen kaikesta, että te suuresti kunnioitatte Jumalia. Miltä tuntuu tämmöinen lähestymistapa semmoista ihmistä, joka ei ole uskossa? Naapuri on ostanut uuden mersun, että saakin kiiltä ja sätteen ja auringon sätteen, niin on mukava siihen tulla sinulle kuljettaa. Minä näin, että sinä tykkäät tuosta mersusta. Vihreänä katteamista. Esi ihan onnistu. Mutta Paavali menee keskelle Areopagia. Ja sanoi, kävellessäni ympäri katsellessani teidän pyhiä paikkoja, niin minä löysin myös alttarin, johon oli kirjoitettu tuntemattomalle Jumalalle. Mitä te siis tuntemattanne palvelet? Sen minä teille ilmoitan. Ja uskotko, että nyt jo alkoi sitten pikkuhiljaa silmät ja korvat aukkeamaan ja mieli virkistymään, mikä on tämä homma? Minä ilmoitan teille sen, jolle olette tuntemattoman alttarin rakentamisen älyttömän huonossa kunnossa se alttari on. Jumala, joka on tehnyt maailman ja kaikki, mitä siinä on, hän, joka on taivaan ja maan Herra, ei asu käsillä tehdyssä temppelissä, eikä häntä voida ihmisten käsillä palvella, ikään kuin he jotakin tarvitsisi. Hän, joka itse antaa kaikille elämän, hengen ja kaiken. Ja sitten hän on tehnyt koko ihmissuvun yhdestä ainoasta asumaan kaikkien maan piiriin ja sääntänyt heidän määrätyt ajat heidän asumuksessa rajat. Tiedätkö, mitä tuolla Areopagilla oli tapahtunut joskus? Mistä johtui tuo tuntematon alttari? Mistä tuli se tuntematon alttari? Sillä saarella vainosi Rutto. Kaikki ihmiset oli kuolemassa. Ja siinä naapurisaarella tiesivät, että siellä on viisas mies. Varmaan oli Jumalan viisas, tämä mies tai viisas mies. Ja kuinka ollakaan, kun ne näki, että tälle Rutolle ei maita mitään, me kuollaan kaikki. Niin sitten ne sanoivat, että joo, haittain Epimedes sieltä naapurisaarella. Ja kuinka ollakaan se soutto kitkuttelua sitten siihen saarelle ja ne kertoo, että nyt on tämmöinen tilanne, tällä saarella ei ole kohta minkäänlaista elämää. No Epimenes sanoi sitten hyvin viisaasti, että pankkas kaikki nuo lampat nyt tuonne ajettaukseen, että ne ei saa syödä mitään tänä päivänä. Ja niin ne on siellä ajettauksessa, etteivät syö mitään tänä päivänä. Ja sitten aamuaurinko noustuu, kun ruoho on kosteata. Te löysäätte kaikki ne lampaat. Ja se karitsa ja lammas, mikä ei syö, siihen rakennetaan alttari.
tietä miten käypi. Posket pullolla, vihreätä ruohoa, kaikki mättä, mättä, mättä. Ja kuinka ollaan kun sillä kahtu. Pian kun... Hei, tää on yksi! Täälläkin on yksi! Ja niinpä on, että he rakentavat sitten, kun tämä Epimede sanoo, että kun me uhraamme tuon virheettömän karitsan, joka sitten on, ei syö ruohoa, niin se on Jumalan valitsema uhri sitä varten, että tällä saarella tuho loppuu. Ja heti välittömästi, kun ne oli rakentanut tuon tuntemattomalle alttarille alttari ja uhrasivat sen karitsan, virheettömän karitsan, niin tauti loppui. Parantuminen lähti siitä. Ja niin jäi tuolle saarelle asukkaat. Tämän kertoo historia tälle. Niin mistä Paavalilla elämä? Hänen elämää seurasi ihmeet. Ei ihmiskäsillä, vaan hänen Jumalan, siis Jumalan lahjana. Koska Jumala voi tehdä käsiä vaikka kuinka paljon. Mutta ilman hänen lahjansa palvella ne ovat koivuoksat, jotka tuulessa heiluu. Kyllä sitä kärsii huutto ja messo, mutta ilman Jumalan ihmettää niin kuin Jumalan antamaa voimaa, niin tuo Areopagin ihmekin, niin se on sen toiseksi. Ajattelen, miltä tuntuu, kun tuo kansa muistaa sitten, että hei, täällä on ollut rutto. Perinnekerät, että täällä oli rutto, niitä ei olisi ollenkaan. Mutta tuo uhrikaritsa on se paarella hyvä sanoa, että kun Jeesus on kuitenkin uhrikaritsa. Ja kun me häntä katsotaan, niin synnin vaikutus, se puhuva synti sydämessä lakkaa. Ja tilalle tulee Jumalan henki, joka johtaa. On vähän erilaista. Elikkä oli Areopagin ihme muun muassa kaikkia muita ihmeitä Paavalilla. Se, että hän toi myöskin pakanalle, tai siis sitä, eikö Pietarin kanssa taisi sanoa. Usko Jeesukseen ja sen myötä toimiminen, se on poveria. Kaste pyhässä hengessä, se vasta on poveria. Uudet kielet, armolahjat, voima palvella. Jeesus sanoo, että antaa voiman tulla Jumalan lapsille. Eli se on vielä paljon enemmän kuin se, että kun on uskonut. Niinpä apostolin teot 19, kun luettaa, niin tuo Saulus oli päässyt vapaaksi, vihasta vapaaksi. Voittepa. Ja siitä 1-12. Kun Apollos Korintossa ja Paavali kuljettuaan läpi ylämaakuntien Efesoon, tapasi siellä muutamia opetuslapsia ja hän sanoi heille, saitteko pyhän nimen silloin, kun te tulitte uskoon? Niin ne sanoi hänelle, emme ole ei kuule, että pyhä henki on olemassakaan. Ja hän sanoi, millä kastella te sitten olette kastetut? He vastasivat Johanneksen kastella. Niin Paavali sanoi, Johannes kastoi parannuksen kastella kehoittain kansaa uskomaan hänen, joka oli tuleva. Hänen jälkeensä, mutta se on Jeesuksen. Sen kuultuaan he ottivat kasteen Herran Jeesuksen nimeen. Ja kun Paavali pani kätensä heidän päälle, tuli heidän päällensä pyhä henki. Ja he puhuivat kielellä ja ennustivat, siis profetoivat. Huomasitko, Paavalilla oli jotakin poveria paljon enemmän kuin pelkkä uskontulo. Hän oli kastettu pyhässä hengessä. Sillä hetkellä, kun sinne Ananias meni ja laski molemmat kätensä hänen päälle, tum! Taivasta tuli oikein kunnon lataus. Eikö se loppunut? Jumalan duraselista ei virta lopu, se kannattaa muistaa. Eli siinä oli paljon enemmän Paavali poveria kuin voi olla. Ja niin Paavali, tuo Saulus Tarsolainen, oli päässyt vihasta ja kiihkosta vapaaksi. Ja nyt hänen todistuksensa on sydämessä syvä. Tapahtukoon sinun tahtosi, oi Jumalani. Vapaa Paavali, sanoi tälläkin. Vapaan Jumala, vapaa apostoli. Tapahtukoon Jumala, sinun tahtosi. Hän muisti sen, että liha kiukuttelee. Se visko sanoi, että jos kaikki ei mää, niin ei mitään muuta kuin muropaikalle. Ja nyt myöhemmin, kun hän vaelsi taivastietä Jeesuksen kerran, hän tiesi, että henki kiittelee. Mitäpäs tässä se henkseliä räpsytellä antaa tulla lunta tupaan? Kyllä tämä kestää. Sisällä on poveria. Uskotko? Täällä on älyttömän hyvä testata itsensä. Tullutko kiukku? Mä oon joskus nähnyt, kun lunta kolattaa naapurin siihen penkaan, että se pukkopaa sitten siihen tienvaaraan. Eikö tarvitse olla kuin postilaatikon puistus tai sitten auton päälle lumilenttä, kun just oot puistanut. Mä oon huomannut, että heti tullut kiukku. Ei tarvitse enää. Entäs jos kiittäisitkin sinne tilanteessa?
huomaisin, että himmesi vielä. Entestys kiittäisikin. Kyllä mä tiedän, siellä postilaatikko paukkuu, kun silläkin on käypi, että joku toimii naapurissa, niin kuin ei pitäisi minun mielestä toimia. Mä oon nimittäin nähnyt, mulla on sen verran ollut lapsi kotona ja itsekin ollut lapsi joskus, ei kaikki mä ihan niin kuin sanoin. Sitten hurskana lauletta sunnuntaina Herraa hyvää kiittäkää, iloiten ylistäkää, luodut kaikki laulaa kalvoja ja suurta kunniaa. Ei tarvitse pitkälle mennä, niin ruoskannansa perästä penskan painokkaan. No niin. Mutta olisi ihana, että me saadaan kokkettua Paavali ihminen, eikö totta? Täyttyä pyhällä hengellä, uusilla kielillä. Olisiko liian vaarallista? Puhuva synti saisi tuomionsa. Minä olen sun taino, sanoi lähdit Jeesusta etsiin. Ja laula se laulu, jos minä löydän rytmin tuohon, niin kuule, että vielä miten hyvin kyytterin Markkusin tekisi. Ja sitten se laulu jälkeen Eeva tulla meidän johtamaan rukoukseen. Ja jos sinä haluat, että sun puolesta rukkaillaan, niin että minä toivoisin näin, että Jeesulle semmoinen jano tulisi, että mä haluan täytyä tuolla Jumalan poverilla, Jumalan voimalla, pyhän hengen täyteydellä, saa kasteen pyhässä hengessä. Koska Raamattu sanoo, että on yksi kaste, yksi usko, yksi Jumala. Eli siitä löytyy pyhä henki, poika ja isä, kolmiyhteinen Jumala. Eli no, se sitten. Mutta minä koitan laulaa se laulu ja sitten Eeva tulee johtaa rukkoksi. Ja laulaa, kiitos. Ymmärrä, että silloin ihan sattuukin Jeesukseen.
voi vastaa Herrasi rakkauteen. Minä olen sun mainoskohde, mutta sinua rakastan. Olen vieläsi taivaan ohde, sinun vihaasi sammutan. Tahdon elämän sulle antaa, sinut kotiin johdattaa. Minä rakastan sua juuri, pyydän sydäntäs nyt. Tahdon elämän sulle antaa, sinut kotiin johdattaa. Minä rakastan sua juuri, pyydän sydäntäs nyt. Hiljaa kuuntelee. Hiljaa kuuntelee. Hiljaa kuuntelee. Jumalan rauhaa kaikille. Minäkin tänä aamuna, kun heräsin, mä ajattelin, että tänne pääsee valmiita saarnaa kuuntelemaan. Tuli vain tällainen ajatus, kun luen tästä. Olkaa veljellisessä rakkaudessa hellä sydämiset toisianne kohtaan ja toinen toisenne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenään. Tämä sana kilpailkaa. Ja varmaan kaikki meistä on kilpailleet koulussa, suksilla hiihdetty. Tiedätte, mitä on, kun pitää kilpailla. Minä en tykännyt kilpailusta, mutta kyllä mä hiihtämisestä tykkäsin. Mutta siinä vaaditaan paljon tältä hiihtäjältä. Niin kuin täällä toisessa kohdassa on. Ettekö tiedä, että jotka kilparadalla juoksevat, ne tosin kaikki juoksevat, mutta yksi saa voittopalkinnon, juoskaa niin kuin hän, että sen saavuttaisitte. Mutta jokainen kilpailija noudattaa itsensä hillitsemistä kaikessa, he saadakseen vain katoavaisen seppelen, mutta te katoamattoman. Minä en siis juokse umpimähkään, en taistele niin kuin ilmaan hosuen, vaan minä kuritan ruumistani ja masennan sitä, etten minä, joka muille saarnaan, itse ehkä joutuisi hyljättäväksi. Tässä Paavali sanoo, että hän kurittaa ruumistaan. Eikä halua umpimähkään mennä, vaan että todella saisi. Ja sitten kyllähän täällä viimeisessä sanotaan näin ihanasti. Minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Paavali pääsi voittoon lopullisesti, mutta se vaati häneltä paljon. Niin kuin tässä kuulimme, hän oli todella vaikeuksien läpi joutui käymään. Ihmiset etsivät häntä tappaaksensa hänet jopa aika alussa, kun luetaan, että kun hän rupesi saarnaamaan Kristusta. Meillä ei tällä hetkellä tämä ulkoraista vainoa ole, eikä sillä lailla, mutta emme tiedä mitä on edessäpäin, mutta meidän tulisi varautua tosissaan Kristukseen, että kestämme, mitä edessä on, emme tiedä, mutta Jumala tietää ja siksi hän kehoittaa meitä todella kilpailemaan sääntöjen mukaisesti. Jos mekin vain suoriltaan lähdemme tuonne kilpailuradalle, niin ei voittopalkintoa tule. Varmaan moni on kokenut, että pitää harjoitella ja pitää sukset olla kunnossa ja pitää mieskin olla kunnossa. Tässä verrataan tätä taivasteen kulkemiseen. Samalla lailla meidän tulee olla valmiita ja valppaita tällä kilparadalla. Ja tänä iltana olemme kuulleet näitä ohjeita, mitä Raamattu antaa. Että se on se pahin seuralainen, se synti, joka pitää panna pois. Ja sitten se juoksu onnistuu, kilpailu onnistuu, kun ei ole syyttävää syntiä sydämellä.
sillä se on raskas taakka, jos synti alkaa syyttää. Olen kokenut sen, tiedän mitä puhun, että jos joku asia rupeaa painamaan, niin seuraavassa hetkessä se tilanteessa, niin se pitää sovittaa ja panna pois. Ja Jeesuksen veri puhdistaa ja myös ihmisten kanssakin sopia asiat, että Jumalan armo ei syntiä siunaa, mutta kun se pannaan pois, niin Jumalan armo, se on todellista armoa. Ja se auttaa meitä kulkemaan tällä taakastiellä. Ja tässä edellä pyydettiin, että jos rukoillaan niiden puolesta, jotka haluavat täyttyä pyhällä hengillä ja tulella, niin siihen on tänäkin iltana mahdollisuus. Ei siinä aina tarvii, kun vain ihminen antautuu ja rukoilee, että Jeesus, täytä minut, ota minut vastaan tällaisena. Ja monta kertaa siinä, kun Jumala täyttää, niin hän tyhjentää meidät omasta itsestään. Me koemme sellaista pienuutta ja sellaista avuttomuutta ja siihen monasti sitten pyhä henki laskeutuu. Kun ihminen sellaisenaan jättäytyy Jumalan käsiin ja antaa Jumalan hengen vallata. Se on antautuminen. Annetaan Jumalan hengen vallata tämä pieni astia. Ja se voi tapahtua missä vain ja milloin vain. Ja jopa tänä iltana sinun kohdallasi, jos sinä haluat täyttyä pyhällä hengellä, ottaa tämän voitelun ja voiman vastaan. Laulan tässä yhtä laulua. Tässä kerrotaan. Palvoen eteesi jään, Jeesus mun Herrani. Nöyrtyen eteesi tuon tämänkin hetkeni. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina. Olethan aina vierelläni, kantaen minutkin taakkoineni. Palvoen eteesi jään, Jeesus mun Herrani. Tuoden mun sydämen jään, luokse sun ristisi. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina. Olethan aina vierelläni, kantaen minutkin taakkoineni. Palvoen eteesi jään, kalleihin mestarini, veresi sulatti jään, jaksan taas voimassasi. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina, olethan aina vierelläni. Kantaen minutkin takoineni, palvoen eteesi jään, Jeesus mun Herrani. Täytäthän hengellästään kaipaavan sydämeni. Herra, sua kiitän, ylistän aina, silloin ei taakat mieltäni paina. Olethan aina vierelläni, kantaen minutkin takoineni. Ja jos tässä nyt käymme sitten rukoukseen ja rukoilemaan sinun tarpeittesi puolesta, sinun asiasi puolesta. Rakas Jeesus, sinä näet tämän illan kuulijat. Sinä näet jokaisen, sinä näet kaipaavat sydämet. Sinä näet, joka etsii sinun armoasi, joka haluaa täyttyä sinun hengelläsi. Herra, sinulle se on mahdollista, Isä. Sinä kun täytät astian, niin ihminen pienentyy, mutta sinun henkesi laskeutuu. Kiitos Jeesus. Kiitos ja kunnia, Herra, sinun pyhälle nimellesi.
Herra, siunaa tämä joukko, joka täällä tänä iltana on. Siunaa jokainen. Laske siunaavat kätesi jokaisen ylle. Laske pyhän henki tuleesi jokaisen ylle. Herra, tätä me rukoilemme ja pyydämme, Isä, Jeesuksen nimessä, että sinun tulesi lankeaa. Jeesuksen nimessä. Kiitos, Jeesus. Kiitos, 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 kiitos. Kiitos ja kunnia, Herra, sinun pyhälle nimellesi. Laske siunaavat kätesi tämän joukon ylle, Isä, Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herralle. Kiitos, Herralle. Kiitos, Herralle. Kiitos, Herralle. Ja jos kuka haluaa täyttää pyhällä hengellä tuella, niin sinä voit tulla tähän eteen ja nämä ystävät tulevat rukoilemaan, toiset tulevat rukoilemaan sinun puolestasi. Saamme siunata sinua Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos, Herra. Ja saamme odottaa tulen lankeamista Jeesuksen nimessä. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, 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 halleluja. Kunnia Herralle, kunnia Herralle. Kunnia Herralle. Kiitos Herralle, että meidän ei tarvitse antaa epäuskolle sijaa tänä iltana, vaan me saamme uskoa niin kuin on kirjoitettu, omistaa niin kuin on kirjoitettu. Kiitos Jeesus. Kiitos, kiitos, kiitos Jeesus. Halleluja. Kunnia Jumalalle, kunnia Herralle, kunnia. Halleluja, halleluja. Tuleeko Markku tähän vai? Tuleeko Maari? Ja sitten te kaikki vähän pelkäätte. Asisi kapun ratsi ja parasi kapun ratsi ja kapun ratsi ja parasi ja kapun Jeesus sanoi, että olet antanut meille pelkuruuden henkeä, voiman, rakkauden ja raittiuden henkeä. Jeesus, me kiitämme siitä, että me saadaan tuo pelkuruus nakalla pois, koska se ei ole meidän, meille lahja Jumala sinulta, vaan se on se on joku toinen istuttanut ja me revitään sen juuri niin pois. Se on antanut meille voiman, rakkauden ja raittiuden hengen ja Herra, me astumme siihen tässä hetkessä ja Herra, uskallamme tulla kohtaamaan sinua Jeesuksen nimessä. Ja tässä saamme siunata toinen toistamme. Ja kun tulette tähän yhteen Jeesuksen nimessä, niin kiitä siitä, mitä Jumala lähettää pyhän henki tekee juuri nyt sinun elämässäsi. Uskalla tulla rohkeasti tähän ja rupea kiittämään. Kiitos Jeesus, mitä sinun henkesi tekee. Kiitos Jeesus. Kiitä Jeesusta. Mä silmät kiinni, äläkä ajattele mitään, mitä muut sanoo. Rupea kiittämään Jeesusta. Kiitos Jeesus. Avaa suusi ja kiitä Jeesusta, mitä hänen lähettämään pyhän henkensä tekee. Ihan oikeasti uskalla kiittää. Paavalin päältä vietiin hikiliinoilta, kun he veivät tämän kiittävän miehen yltä hikiliinoilta. Ja kuinka ollakaan Jumalan henki vaikutti. Atsidi apurun, atsidi kapurus, atsidi kapurus. Kiitos pyhä henki, että laskeut tässä hetkessä koskevat niitä, joilla sydämellä on vaikeata Jeesuksen nimessä, Isä. Kiitos, että olet tässä läsnä hyvin voimallisesti Jeesuksen nimen ja veren kautta. Herra, avata niin, että ihmiset voivat avata suunsa, voivat kiittämään sinua. Uskalla kiittää. Sano ensimmäisen kerran äänen, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Uskalla kiittää Jeesusta tässä hetkessä. Kaikista sydämestä, niin suljet kaikki muun maailmasta. Kiitä Jeesusta siitä, että hän on pelastanut sinua, hän on nostanut sinua. Jeesus kohdattaa sen tästä lähtien. Kaikkosi päättyy tähän Jeesuksen nimessä. Sä olet kulkenut niitä pirunpeltoa pitkin, mutta kaikko loppuu tähän. Jeesus tasoittaa sinun tiesi. Se on niin kuin tuore sammalikko, missä sinä tulet kävelemään. Niin kuin, sillä kenellä. Asi itse rikapunna, asi ehkä kasiidi konta, se eka poros. Asiidi konta, asi rikapunna. Me annetaan kaikki valtuille Jeesus sinulle. Uhri karitsulle, me annamme valtuille sinulle. Siksi me kiitämme Jeesus siitä, että sinä olet meidän Herramme ja kuinkaan. Sinä täytät pyhällä hengellä ja tulella. Sinä täytät pyhällä hengellä ilolla jonkun tällä hetkellä. Niin, että sinun riimuun ei ole vajalle Jeesuksen nimessä. Asiidi kapunna, kasiidi kapunna. Herra, kosketa sitä perhettä siellä kaukana, mikä onkaan Jeesuksen nimessä, Isä. Kiitos, mitä sinun lähettää pyhä henkilö tekee juuri nyt. Herra, kosketaan niin, että murhe ja huokaus pakenee, ilo ja vieto saavuttaa Jeesuksen nimessä, Isä. Me kiitämme sinua sinun verihaavoista. Me kiitämme siitä, että tällaista vain me saamme tulla Isän sinun eteesi. Sinun armahtava katseesi saamme. Tämmöisenä tulemme kiittämään Jeesus sinua loppuikämme. Ja Jeesus
sinä nostat jonkun ihmisen tässä hetkessä ihan niin kuin uudelle tielle, tällä palkinnon uusi tie ja Jumalan tahdon tie Jeesuksen nimessä. Asidi kakuonta, asidi kakuonta, itseri kakuonta. Kun sulla on kieleti avaa ja puhu niillä kielillä, kun sinulla on asidi kakuonta. Joku Herra antaa nuokin sulle siihen laulun, siihen kieliin Jeesuksen nimessä tässä hetkessä. Ja kiitämme siitä, että Jumala sinun läsnäolosta tässä hetkessä. Sinä katselit minun tyhjää hauta ja huomaat, että hauta on tyhjä. Hän on noussut ylös, hän on noussut ylös. Kaikki tuomio on pois, kaikki vaatimus on pois ja Jeesus on noussut ylös. Saat pukeutua ylösnousemusvoimaa tässä hetkessä. Herra, annat Eevalle oikein tuleviin päivin semmoisia viisaita sanoja, viisaita kohtaamisia. Jeesus, täytät häntä oikein uudelleen pyhällä hengellä, vahvalla innolla Jeesuksen nimessä. Kirjon kätkemme Jeesus sinun perihaavoisiksi. Kiitos, että niissä perihaavoissa riittää voima ja virta. Kosketa virtaa Jeesuksen nimessä. Murhe ja huokaus tulee pakenemaan Jeesus tuosta sydämestä, joka on antanut monenlaista huolta ja itkenyt verta. Jeesuksen nimessä, Isä, kiitos, että se lahtaa tähän hetkeen. Ja jäljelle jää kiitos ja syvä luottamus siihen, aivan niin kuin seesteinen, niin kuin tyynillä vedellä oleva, tuossa satamassa oleva laiva, sinä saat ollut pitkän pitkän ajan semmoisessa tyynessä ruotilassa, missä Jumalan henki hoitaa sinua Jeesuksen nimessä. Saat myös siihen kiitoksen tilanne, että Jeesus auttaa sinun sydämesi, Herra. Valvoa kosketaan myöskin väkevästi, Herra. Kiitos, että hän on valtava evankelista, nettievankelista tuolla. Hänen kauttaan sama menee eteenpäin ja kosketa Herra Ilhoa myöskin, Jeesus. Kiitos, että näet hänen sydämensä. Hän kantaa enemmän huolta muista kuin itsestään. Jeesuksen nimessä Isä kosketa nyt Ilhoa tässä ja auta häntä ymmärtämään. Hänkin on tärkeä, Jeesus, sinun kasvojesi eteen. Kiitos siinä, että olet valinnut tämän pienen joukon tänä iltana tähän kasvojesi eteen. Koskettamaan Jeesus sinua, koskettamaan sinun viittasi lievettä. Sinä kosket niitä lievettä tällä hetkellä aivan kuin hengessä. Sinä kosket siihen ja mitä tapahtuu silloin sille, jolla verenjuoksu oli. Verenjuoksu pysähtyy. Samalla tavalla sinun elämässäsi pysähtyy. Se, mikä juoksee sinusta pois elämän neste, se pysähtyy tähän iltaan, koska sinä kosketat Jeesuksen vaivan tuksua. Ja sinä tunnet sen voiman, sinä tunnet sen lämmön, sinä tunnet sen läheisyyden. Sinä huudat sydämen tuskasta, Herra, auta minun kotiani Jeesuksen nimessä, Isä. Kiitos siinä, että sinä autat sitä kotia siellä ja vaikutat niin, että tulevina päivinä tapahtuu myöskin siellä muutosta, Herra. Terveys tulee sinun kasvoista, mutta myöskin rauha ja lepo Jeesuksen nimessä, Isä. Me kiitämme, että sinä olet jo kuullut nämä rukoukset Jeesuksen nimessä. Me kiitämme jo siitä. Asiin on rasiin katsin kukurassa. Tai ikatsin ikäpourasiin itsensä purassa. Aporakasin ja purasiin kukurassa. Katsin ikäpourassaan ja itsiin ikäpourassaan. Herra, kosketa parantavalla kädelläsi Jeesuksen nimessä. Kosketa keinoa parantavalla kädelläsi Jeesuksen nimessä. Väistyköön tuo tauti Jeesuksen nimessä, Isä, me rukoilemme. Kiitämme, että pitäisi sinun lähettää Pyhä Henkisi tekemään tässä hetkessä. Kiitos, että saamme siunata nuo pienet lapset tässä. Purkaatte kaikki tähän ettei ihan pienet lapsetkin sieltä. Uskaltakaa tulla. Siunamme teitä Jeesuksen nimessä. Julistamme teidän ylle Jeesus nimeä. Kiitos, Isä, että olet lähettänyt poikasi maailmaan. Et tuomitsemaan maailmaa. Sitä kautta me elämme. Jeesuksen nimessä me elämme. Jeesus, sinun kauttasi. Me elämme Jeesuksen nimessä. Me elämme Jeesuksen kautta, Jeesus. Tätä pyhää elämää, uutta elämää, jossa kalterit ja kahleet murtuu. Ja minä näen, että on vaan vahvat portit ollut ja vahvat pysyvät ovet. Ja ei tuntu, niin kuin ei pääse eteenpäin, mutta ne murtuu tänä iltana Jeesuksen nimessä. Minä julistan sinun kahleesi, ne murtuu Jeesuksen nimessä, Isä. Kiitos, että ilo ja riemu saavuttaa tänä iltana jonkun sydämen. Oikein syvältä sydämestä Jeesuksen nimessä. Sinä, joka ylpeilet suullasi, lakkaa sen välittömästi Jeesuksen nimessä. Tämä on muhdettava, lakkaa sen välittömästi Jeesuksen nimessä. Kiitos, Herra, että saamme näin siunata toinen toisiamme. Ja julistan Jeesus sinun nimesi tässä hetkessä. Herra, siunatkoon sinua, varjelkoon sinua. Herra, valistakoon kasvansa sinulle, olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkoon kasvansa sinun puoleesi, antakoon sinulle rauhan, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Ja sitten veisotetaan kiitosvirhe, poistuu kahdella. Ja huomenna sinne Kajaanipapikselle lähdetään kello 10. Minulta on jo 2 kyyttiä ainakin varattuna, niin ainakin 2 kyyttiä. No, nyt tämä se viimeinen laulu. Tämä minä nostin tämän. Minä haluan sinut kertomaan.
No niin, tässä tuli kuva. On teillä kyllä siellä kiukset. No nyt on tuo kantakaa kuorma. Virva laulamaan. Mitään ei ole suurempaa kuin työtä tehdä ja rakastaa. Kantakaa kuormat heikkojen, kulkekaa tietä Kristukseen, sillä mitään ei ole.
Pero si amale Cristo barconera, era quien es malo. Sitten jatketaan tästä huomenna Kajaanipapiksella. Eli kello 10 on hyvä lähteä, eli kello 13 on tilaisuus siellä. Ja jos puolen päivän korvilla ollaan siellä, niin kerittää vähän sitten katsoa, että mitä me lauletaan. Millä kyllä? Mitenkään. No, menen tiiä. Pitää kyytiä keksiä ja katsoa tästä, ketkä on lähdössä. No, lähdössä on kyytiä. Eli Pirjo ja Mirva on varannut minulta kyyvi tähän mennessä. Entäs minä pääsin siihen? Ketä on muita lähdössä? Minä olin kyllä. Sinä ja sinä olet lähdössä. No minä varmaan Akikon kanssa mennään omaan autolla, että siihenkin sopii sitten. Akikon kyyvi. Käyttäkö te usein siellä? Onko se eka kerta? Eka kerta on nyt. Sammon katu 8 näkyy olevan se osoite, mutta... 7. 7 se pitäisi olla, mutta siitä selviää.